No niin, Oulu-vlogi ensimmäinen klippenderys. Tää on tosiaankin, päivämme on torstai, ilta. Kello on 21:57. Me on pyörä kasas, se on käynyt. Mä oon suunnitellut sille leikkinyt pidipolttia tos, niin kuin joka jonnen kuuluu. Täällä on Otso. Täällä on Heku. Meillä on jengi kasas. Joo, tosiaan lähdetään tökkää Ouluun vähän Suomi-sprinttiin. Meillä on ollut vähän tylsää tässä kesälomalla, niin nyt kun on tommonen kisa, niin lähdetään käymään siellä. Muuten kaikki rupeaa olemaan pakattu. Totta kai henkilökohtaiset tavarat joutuu tosta katteleen vielä ja kaiken pitäisi olla valmiina ja huomenna sitten duunin jälkeen lähdetään työntää kohti Oulua. Se olisi duunipäivä takana, kello on 11:05 autoratissa kohti kotiin. Kotona nopea suihkussa ja syödä vähän ja sitten lähdetäänkin syöttää kohti Oulua. Nyt ollaan matkalla. Me ollaan aika lailla aikataulussa, kello on 9:02. Ja oli puhetta, että 2 aikoihin lähetään. Tää menee just niin kuin pitää. Hirveä määrä pakattu kaikkea mukaan. Kaikkea turhaa. Tai turhaa, mutta peittoja ja kaiken näköistä. Saadaan jonkunlainen telttamajoitus sinne kehitettyä meille. Just peruutellaan tähän Hekun pihaan hakea sitä. Eiköhän tää tästä näin. Käydään kattoo vähän lanssia. On muuten ihan on muuten kevyesti tommoset niinku ruskeat housut tuolla. On vähän tolleen niinku näyttää siltä, että on vähän vääntänyt. Pitää vähän olla. Nyt me valkkaillaan teltta ja täällä olisi tämmönen Jonah Daddy valinta. Ja sitten on tommonen. Dometsi. Niin. Telttanderus taakse. Ei kun lyö pystyy se tähän autoon. Voidaan niin. Lataus. Niin, mutta sieltä voi ottaa se mun reenikello pois. You know. Mitäs tuolla toisella autolla sit rupeat tekemään? En mä tiedä. Okei. Keitteeni. Ei, en työnnä. Ehkä sitä ajatteletkin. Just näin. Tätä joutuu editoimaan aika paljon. Tällä joutuu isosti editoimaan. Päivä! Me ollaan Oulussa. Mä oon jossain Riuskatunturilla täällä näin. Täällä on muutama vehe rintteri jo parkissa ja kehtaa hirveesti huutaa. Tuolla on huomisia pätkiä sitten. Menee ihan siistin näköistä. Ei huono, että lähdettiin vetää tänne näin. Siistin näköistä pätkää. Aamulla pitäisi lähteä kävelemään noin läpi ennen kuin kisat alkaa ja niin poispäin. Ensin me ruvetaan kasaan leiriä. Katsotaan mitä tästä tulee. Meillä on uusi teltta ja kaikkea. Pyörä otettiin tonne taakse piiloon ja pikkuhiljaa sinne valmistuu meikäläisillekin jonkunlainen. Sun punkka on kyllä surullisen. Kato. Ukon tyyny. Pikku prinssi. Ei kun mä otin ton oman. Mä otin ihan oman tyyny.
Tässä on semmoista. Kyllä noin tulee niinku rossimiehen unet tulee tossa asennossa. Mä oon kyllä orpo. Siis tommonen puoli lähti ampuma-asento. Laita Otson nukkuu tonne ja mä menen tonne teidän yksi ja yksi. Hekunkaan lusikkaa. Ei kai mennyt video. Mikä? No ei vittu. Sä oot omaa sijaintiin niinku toistepäin, niin mitä sä meinaat niinku mahuttaa? Vittu mä kun näin. Ratkaiseva tuki. Rukeen pohjassa. Kyllä tää. No siis jos sä laitat noin sun kirfiksit jalkaan, niin mä väitän. Logot näkyy. Hienot vähän pätkiä kävellyt sukat. Herätty tuolta. Ei nyt mikään kaikista paras mitä voi olla, mutta kyllähän tossa nyt nukkuu. Pojat nukkuu. Pojat selvisi teltassa. Joo. Oliko se hyvä? Joo. Täältä näin, että mä epäilen, että hirveästi ei parempaa yösijaa olisi voinut olla. Tai siis tiedätkö sillain niin kuin näillä olosuhteilla. Niin, siis tää on tämmönen budjettiratkaisu. Ei tarvinnut maksaa kellekään mitään. Nyt tuolta tuli toi meidän toinen tuli tuolta. Missä sä kävit? Kävin paskalla. Onko? Tää oli. Kato mä lähden sinne kanssa. Tsemppiä. Siellä ne menee. Saadaan tästä tämmönen mettäsuoritus sille. Ainakin niinku silleen pisteet annettava siitä, että on hyvin merkattu ja niin poispäin. Ei oo niinku mitä nyt kävelty pikkusen matkaa, niin ei täällä oikeesti niinku harhaan voi ajaa. Jotkut on aina vähän semmosia, että voi ajaa harhaan. Kun me tuolta irrotettuu sitä vähän tohon ylös. Ei tarvis käydä tota pohjaa läpi. Voisi olla ihan kiva meille. No siinä. Kyyti on hyvä. Mennään tästä läpi. Ai kun niin joo, teillä on ne. Mä voin niittää teille. Ei tarvitse. Ruokaa. Meillä on poppisnuggetteja ja pekonipastaa. Ketsuppi. En tiedä löytyisikö näitä tuolta autosta. Ei näköjään löydy. Se on heitetty pois. Vähän harmi. Eka kierros ajettu. Ja mutkat on tosi liukkaita. Tuntuu, että saa tosi varovasti ajaa niihin valleihin. Joo. Sitten tuntuu vähän möhlin tuolla kun mennään mettään, niin joutuu antaa tosi paljon niillä suorilla, kun ei tiennyt oikein mitä sieltä tulee. Niin sit sitä ajoi tosi varovasti sinne sisään. 7 sekuntia olisi ollut ero mun ja Albertin välillä tohon alkuun. Joo, about 8. Mahdollisuus kiristää vielä. Tai pitäisi ainakin olla. Okei, nyt Alberttikin tietää mitä pätkä on, ehkä pystyy kiristämään, mutta yritetään mekin vähän kiristää ja saada aikaa vähän parempaa tulosta.
kun paidat on hirmu. Kuuma. Joudun tossa vähän. Hellettä ja hiekkapölyä. Parempi veto multa, mut niin sai toi Alberttikin otettua vähän paremmin. Niin. Tai nyt tuli silleen 3 sekuntia enemmän kuin viime kierroksella takkiin. Ollaan 18 sekuntia siitä, niin ei tietenkään se mitä haluttais, mutta ei se auta. Pitää yrittää vaan ajaa ja pitää vauhti päällä, että toisen ollaan tällä hetkellä yleiskilpailussa. Kerrohan yleisölle. Otin minuutin AT:ta. Ihan oma vika. Tuossa kävi järjestäjä äsken kysymässä, että miten meni noin omasta mielestä ja myönsin heti rikkeeni. En lähtenyt kiistämään. Se, että noustaan vähän off-camperi vasuriin ja sen jälkeen siinä on niinku periaatteessa ihan reitin keskellä on puu. Ja alkuperäinen jälki kiertää sieltä vähän niinku vasemmalta sen puun. Ja nyt oli ruvennut tulee jälki siihen oikealle, niin meni sitten vähän lipes ja meni siihen oikealle, niin se ei auta itkumarkkinoilla. Otettiin minuutin AT ja tehdään tästä vielä mielenkiintoista. Joo, se tosiaankin päivä ajettu ja vähän pitäisi aina päästä kovempaa, että ykkössijaa ei olisi ollut, ei vaan pystynyt haastaa ykkössijaa ja kakkossijasta tehtiin vähän tiukempi, kun mä otin tuolla noin omahölmöilyllä niin 1 minuutin aikasakkoa. Se tosiaan sitten tuohon viimeiselle asti saatiin ajaa ihan, tai päästiin taas ihan kilpailun makuun siitä kakkossijasta sitten, että tosi siisti reitti, merkkaus oli ihan hyvä. Hatunnosto Oulun kerholle. Tosi siistiä, että on saatu tämmöiseen paikkaan. Että tää oli treenin kannalta oli todella hyvä pätkä. Joutui olemaan tosi tarkkana sen kanssa, että koska sen kaasun pystyy avata ja koska pystyy olla ätäkille ja koska ei. Ja aina tosiaan saisi mennä vähän kovempaa ja me lähdetään etsiä joku mihin mä pääsen. Tai mihin päästään koko porukka suihkuu kautta uimaan. Ja tai oikeastaan joudutaan nyt palkinnot odottelee, mutta sen jälkeen ota uusi.